No niin, nyt olisi molemmat pyörät kyydissä ja lähdetään nyt viemään näitä tonne messukeskukseen ja tälleen. Nyt on otettu pyörät pois kyydistä, ollaan saavuttu ja nyt lähdetään viemään noita tonne noin. Ja sit pitäis lyödä putket ja kaikkea muuta pikkuhiljaa kiinni ja sit voisi ottaa pyörät ja tulla huomenna katselemaan, mitä helvettiä täällä tapahtuu. No niin, nyt on pyörät saatu tänne näin mestoille ja puunattu, siellä on putketkin ja nyt on vetässäkin putki paremmin, se ei oo vaan oikein kunnon kiinni. Sitä ei oo saatu aikaiseksi vielä. Joo, tää on Niken Derby, ihan vitu sairas. Siis kello 17. 90 videolotekniikka. Joo. Muistin oikein. Tota me kuvattiin, ei saa heittää. Se on hyvä. Ihan tyylikäs. Plus, vitusti plussaa tosta pukista. Muutenkin. Karboni. Kusta lämpiä, kaikkea hienoa. Vittu hyvä, me vaan rakasta kiivotettiin vaan täällä. Videoupdatesi. Ihan vitu sairas. Ja jees. Mehupilli keulahti ihan vitusti miinusta. Ei kiitos. Vaihtais ustia. Mitäs vaihtaa? Usti kiinni tai moottori pois. Miinusta AM6:sta. Joo, mä haluan kuvaa. Sekin vuotaa. Sekin vuotaa. Sekin vuotaa ja tääkin vuotaa ja kyllä no, musta tuntuu, että tota mä voisin käydä kuvaan kyllä tonta. Tuo oli mun mielestä ihan hieno. Tässä on Italki. Italkitti. Viralti sähköt. Tooran 80-90. Täällä on Italkitti löytyy. Paiska. Jää. Yeah. Siis ei voi mitään. Tää näyttää ihan samalta kuin toi. Minuutti tai aikaa. Toi on varmaan Niko. Se Nikokin miettii, että tää oli mun mielestä ihan, vaikka tää onkin tällainen vähän jonne, mutta tää on mun mielestä ihan hieno. Tommosen mä haluaisin muiskariin. Plussaa kiilotetuista vanneista. Muutenkin OM Loop. Ehkä, en mä tiedä mitä terveys. Nää vois kumpeä pois. En mä tiedä, näistä mä en sano mitään. Nää on perus. Ei. Ja tämä. Ei kuvata edes. Kuvattiin jo. Nää on ihan sairaus. Tää on sairas. Kaikki nää. Tässä on kolme roksia tälleen. TPR, TPR, TPR. Nää vittu on sieltä ite valot. Plussaa siitä. Tää maali pitää. Tää niinku hienoksi näin. Joo, tässä on ihan sairaat maalit. Joo. Tuo on vähän äärön näköinen toi adapteri tossa, mutta en mä tiedä kai se on tolleen, mä ymmärrän sitä rokset. Sitten on mitä 70 etsi. Tää on ihan hieno kans, miinus siitä, että ei oo ketju. Vittu näissä on kaikis Marchochin keula. Tai Pajoli. Kaikkein hieno. Stunttipyörä ei näkö puhuu enemmän siitä. Tää näyttää ihan lemmi ytse, mutta tää on ihan hieno. Mut silti putkirunko, fuck putkirunko. Raiska Roksu, ihan hieno. Ui vittu BVS. Tää on ihan hieno näköinen. Tää on ihan sairas. Tää on perus BVS, mut silti tää on vittu hieno. Tässä on vielä tommonen kelluva levy. Sit on toinen, tää on tai hifi. En tiiä. Sitten on Varsinais-Suomen tehokkaita. Laiska se on. Voisiko meidän hankki tommoista noin Gustav ylivuota? Ihan hieno. Tää oli siellä Nob MP-messuun. Ja ei pitäis hyvittu noin kauhean. Tää on fantikka.
No niin, nyt olisi sunnuntaipäivä, vikapäivä menossa. Tää on nyt toinen kerta, kun me ollaan täällä ja nyt me arvostellaan näitä jopa vähän isompia pyöriä, kun noin pikkupyörät on aivan arvosteltu kaikkea noihin mankeihin. Me ei nyt ruveta menemään. Tälleen. Joo. Ikänä meillä on tuossa 13 vuoden EXC-Lumin tarjolla. Tää on hyvä värinen ja hyvät tarrot. Vähän karbonia on laitettu ja tälleen. Tälleen ihan priima. Voisin ajaa ihan mielelläni. Tääkin on vissi tai on. Mitähän tää on? Olisiko tää olla joku 4 puokki? Olisiko tää 500 puokki? En tiiä. Joku 4 kuitenkin. Sitten on Hugon pyörät. Ja tässä on. Tää TC on paljon hienompi kuin tää Sherco. Tää Sherco on niinku perus OM loop. Tää Sherco on vähän laitetumpi. Hieno. Itse mä vaan oikein tykkään näistä TC:istä. Jotenkin. Mut muuten niin hienoja on rakennettu tehollisestikin. Eikä pelkästään ulkonäköedellä. Sitten VM Kotkamissa tuplaenkät. Tää on aika perus VM Kotka, missä on noin tuplaenkät ja kaikista ja muut. Joo, aika perus VM Kotka, missä on vaan tuplaputket. Sitten 2014. Tästä kyllä tänne EXC. Ei mitään muuta erikoisempaa kuin nämä tarrat. Sitten en tiedä, onko ne vanteet maalattu, vaan onko ne ostettu tommosena. 50-50 vanteet. Holo, Glitteri, Custom, tarrasatsi. Jää jees. Ei nyt ehkä mikään messu hienoa, mutta kuitenkin hieno. Se on Stokes Vitoinen XCV. Nää on hienoja pyöriä. Mä tykkään näistä XCV-katteista. Ei näistä katteista. Mä en oikein tiedä, mikä mitkä katteet. Nää on koina perehtynyt oikein. 150 SX sylkkää. Oikein sama. Joo, tää on ihan hieno. Tykkää. Sitten on 2 pyörää. Mitkä on niinku melkein sama ikäiset, toinen on pari vuotta vanhempi. Ja sitten nää niinku sama värit on käännetty toisinpäin, eli esim. Tää on enemmän vissiin violetin värineen, tää on enemmän sininen vissiinkin. Sitten 125 EXC taas Six Days. Tääkin aika perus. Ei mitään ihmeellisempää. Vaan tässä sama mikä oli Porissa. Ei mitään tietoa. Näkin vähän samannäköinen. Mut joo, ihan siisti. Sitten on 690 SMC Kotka. Näitä en oo hirveemmin nähnyt ikinä. Olisiko tää joku kolmas, minkä mä oon nähnyt IRL. Joo, on ihan hieno. On ostettu tarrasatsia ja on sinistä vannetta ja iso etujarrulevy ja hyvä etujarru ja karboni ja kaikkea. Sitten on taas 1KPL Kemmu EXC 6DS. Tää on perussiisti kotari. Tässä ei sille, jos tässä on tatarasarja pois, niin tää on peruskotari. Et eipä tässä sille mitään ihmeellistä ole loppujen lopussa. Sitten on 3 vuokki EXF Nelari. Tää on jotenkin niinku silmään osuva, tää näyttää niinku hyvältä. Vaikka ei usko, että kultamusta muopoinut, mutta hirveen hyvältä tässä näyttää. Ja mä en silleen lähtisi sekoittamaan niitä keskenään, mutta tää on hyvin tehty. Tää on
on erittäin hieno. Se ei mitään muuta kuin Arrovi Titaniputkista. Tälleen. Sitten on viissattu EX:ää. Tää on kans erittäin hieno. Nää on hieno näköiset näytöt, niinku mattapintaiset tarrot. Vissiin, ainakin siitä ne vähän näyttäis. On tehty vissiin vähän kaikkea tekniikalle ja tälleen. On hieno, tykkään. Ajaisin ihan mielelläni, jos olisi rahaa ostaa tämmöstä. Sitten on taas yksi VM-kohta, missä on vissiin vähän uom loksu ja uom maski. FM koko putkistolla ja keinikaalla. Tää on hieno, mä tykkään noista carbofibereista, kun on koko. Tää on, näyttää vähän räppäliksi, että se voi nyt olla just semmonen, kun se on. Loput siitä, että se on kuitenkin maalattomusta, että sitä ei jätetty alumiinista. Se on tehty alumiinista levystä jostain, niin sitä ei ole jätetty sen värissä, vaan se on maalattu. Sitten on SX, 120 SX. Noin siellä hieno, perussiisti, vanneteivit noin näyttää ihan hito hyvältä. Ja tälleen. Tää on niinku, on hieno. Joo. Sitten on E-kundi beta. Ja tää on varmaan parhaimman näköinen beta, mitä mä oon, tai mitä Suomessa on. Että tää on laitettu niinku. Tää on laitettu. Tää on erittäin hyvän näköinen. On karvo, on tankin suojaa ja on todella hyvin suunniteltu ja hienoa tarrasarjaa. On vissiin vannet. Ei ainakin puoliksi Vantailla. Tää on tosi hieno. Mä jäisin, jos olisi rahaa. Sitten on vittu vieläkään kuva. Ei, tää on viimeinen tää KX. Sitten on 120 KX, missä on 4 pyttyä, mikä on porattu. Vissiin, eiku vaihdettu. Joo. Tää on kans hieno. On vähän traktoritakakumia ja tälleen. Mut erottuu ainakin, jos lähtee jollekin radalle ajaa, niin saattaa erottua tarrojen takia. Ja sit vituttaa, kun kaatuu ensimmäisessä mutkassa hiekalle, niin sit on tarrot ihan vituillaan. Ja siinä itse asiassa tuolla on vielä toi V-Niko tyttömopo. Toi on kans hieno. Harmi kun ei pääse näkee yhtään lähempää. Siinä voi olla kyllä vaan sen verran pieniä vikoja. Se on laitettu ihan tarkoituksella tuonne keskelle. Siellä näkyy jo yksi. Niin. En mä tiedä, näkeekö tää kamera asti, mut toinen pumpu alapa tai toi. Puuttuu joku. Niin, puuttuu jotain keulasta tuolta. Mut en tiedä, lähdetään nyt vittu. Mut joo, toi on kans hieno. Plussaa maaltusta änkästä ja custom kilvistä ja hienoista arvoista yömmässä. Plussaa kaikesta, toi on hieno. Toi on varmaan, saa jo mintei 500. Oi voi. Nyt päästään kuvaan pariin pyörää läheltä, kun tästä lähtee näitä pyöriin. Tässä on heti ekana E-kundi beta tältä puolelta. Tää on ihan vitun hieno. Ihan vitun hieno. Sitten mä lähtin Vadikon päällä vähän lähempää. Tää on hieno. Nää karvoit on aivan hemmetin hieno. Karvot on hyvin suunniteltu. Engipäällin on ainoa, mistä mä en tykkää, mutta sekin sopii pyörään ja tarroihin kuitenkin. Löytyy käppäriin ja kaikkea kivaa. Tää putki on vähän äänkkä. Tää äänkkä päätyy tuolla. Hei kaikki asiakkaamme. Messupäivä on päättymässä. On. Syömme tuet 5 minuutin kuluttua. Nauhoitus on hieno. Kiitos.
5/5. Ihan ansaittu voitto. Nyt rupeaa myös tulemaan päätöksessä. Me otetaan tästä kohta pyörät ja lähdetään viemään. Niin parkulle niin katsotaan, kuvataan siellä sitten enemmän tästä, kun pyörät on saatu kyytiin. Ja lähdetään viemään takaisin kotiin päin näitä pyöriä. Niin jee, saa siellä sitten taputeltu. Nyt ei ole enempää messuja, mihin pyörät on tulossa. Ja tälleen. Seuraavat videot tulee luultavasti olemaan tähän pyörään liittyviä. Ehkä kivaa tulossa tämän pyörän suhteen ja jos laittaa käyntihinkin, kunhan saa tuon PA-holkin kuntoon tälleen näin. Joo. No niin, nyt ois messut taputeltu, pyörät on pakattu kyytiin ja kotimatka on alkanut ja tää video on myös nyt purkissa, että nähdään sitten ensi videon parissa, joka on oletettavasti Polinin kasaamisesta jotain turhuutta tai jotain, en tiedä vielä, sen näkee.